ketetään voimailulajit ja kutsutaan sisään noppamestari Julius Moisio. Julius Moisio, tervetuloa tehtaalle. Kiitos. Sä oot Espoosta? Kyllä. Koululainen? Joo. Monenen luokalla? Kasilla. Sä tulit heittelemään noppia tänne, heittelet sä kavereitten kanssa? Joskus. Rahasta? Ei. Mut niille vois käydä huonosti, sillä sulla on semmonen erikoinen taito, että sä osaat heittää sen numeron, minkä sä haluat. Joo. Miten tää on mahdollista siis? No, susta tulee miljonääri. Tekniikkalaji. Tekniikkalaji. Jos mä kokeilen ensin itse, kuinka vaikeaa tätä on tässä noppa nyt. Sanotaan kutonen. 4. No ei meinaa kutosta tulla, mutta sä heität, sanot itse minkä numeron sä heittää ja se tulee. Joo. En usko. Älä. No näytä. Okei. Okay. Vitonen. Mm. Okei. Okay. Nelonen. Okei. Okay. Kuton. Kakkonen. Ja kolmonen. Okei. Okay. 5 noppaa, 5 silmälukua, mitkä sä sanoit etukäteen. Julius, mä en ole ihan varma tästä sun touhustas, mutta onneksi olkoon ja kiitos käynnistä. Kiitos.